Tervetuloa Antti Kylliäinen tähän haastatteluun. Kiva, että mä saan nyt sulta kysyä tästä. Sä oot nyt väitöskirjassa tutkinut tätä arvojen ja hyveiden välistä eroa. Niin mikä se pointti oikein on? No pointti on kaikessa yksinkertaisuudessaan se, että arvot on päämääriä. Ne on niitä inhimillisen toiminnan itsessään hyviä ja arvokkaita päämääriä, joihin me periaatteessa kaikella toiminnalla me tähtäämme. Ja hyveet taas on sitten keinoja kaikkien hyvien päämäärien tavoittamiseen. Jos me halutaan esimerkiksi saada sellainen arvo kuin oikeus toteutumaan meidän yhteisössä, niin se edellyttää sitä, että meiltä löytyy sellaisia hyveitä kuin oikeudenmukaisuus ja reiluus. Tai jos me halutaan esimerkiksi saada luottamusta syntymään siinä meidän yhteisössä, jos luottamus on meille tärkeä arvo, niin se tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi olla sellaisia hyveitä hallussa kuin luotettavuus, luottavaisuus, oikeudenmukaisuus, hyväntahtoisuus, keskustelevuus ja rehellisyys. Jos joku näistä hyveistä puuttuu, niin luottamusta on kovin vaikea saada aikaan. Joo, just niin. Mä mietin vaan siitä, että ehkä joku ajattelee, että eikö tässä nyt ole kysymys semantiikasta, mutta onko tämä nyt hyödyllistä semantiikkaa vai mitä tämä on? No toki semantiikastahan on kysymys aina silloin, kun puhutaan siitä, että mitä sanat tarkoittaa ja mitä ne merkitsee. Mä itse ajattelen sillä tavalla, että jos me halutaan saada aikaa jotain järkiperäistä toimintaa, jotain sellaista, mikä oikeasti on perusteltua ja tuottaa myös sitä, mitä me halutaan, niin sen toiminnan takana pitäisi olla kirkasta ajattelua. Meillä pitäisi olla niin kuin jotenkin niin kuin loogista ja johdonmukaista ajattelua sen toiminnan perustana. Ja sen ajattelun on kauhean vaikea olla millään tavalla kirkasta, jos meillä peruskäsitteet on ihan mitä sattuu. Jos meillä ei ole niin kuin kirkas kuva siitä, että mitä me sanoilla tarkoitetaan, niin se meidän ajattelu on sitten kyllä aika höttöistä. Ja se, mitä siitä seuraa, on se, että myöskään toiminta ei voi olla silloin parasta mahdollista. Ja siinä mielessä niin mä en väheksyisi näitä semanttisiakaan puolia, että jos me halutaan saada aikaan oikeasti vaikuttavaa toimintaa, niin kyllä meidän sitten täytyy perustaa se nimenomaan hyvin, hyvin ajateltujen peruskäsitteiden varaan. Ymmärränkö mä asian oikein, että jos se arvo tietyllä tavalla on se ylhäällä oleva päämäärä, niin ja nyt kun yritys, jos se määrittelee vain arvot, eikä niin kuin tee näkyväksi näitä keskeisiä hyveitä, niin tuleeko siihen niin kuin liian pitkä gäppi, että siitä niin kuin ihmiset ei osaa toteuttaa sitä arvoa, koska niille annetaan niin kuin liian tiedätkö, yläpilvi ratkaisu. Onko se niin kuin se? Kyllä. Tämä on nimenomaan se ongelma silloin, jos me nimetään ne arvot, mutta sitten unohdetaan puhua niistä hyveistä. Et ne jää helposti sinne ylätasolle sellaisiksi abstrakteiksi asioiksi, joita on vaikea pitää edes mielessä, kun ei ne jotenkin konkretisoidu siinä arjessa. Et mä oon joskus käyttänyt sellaista esimerkkiä, että meidän arvot on vähän niin kuin omenia puussa siellä korkealla puunoksalla ja meidän on kauhean vaikea niitä tavoittaa, jos se maa, jolla me seistään, on kovin kovin pehmeä ja niin, että siinä ei pysty kunnolla edes seisomaan, saati että pystyisi ponnistamaan. Et hyveet on nimenomaan se kova maa siinä jalkojen alla, ja jos meillä on ne hyveet olemassa, jonka varasta me sitten niitä arvoja tavoitellaan, niin me pystytään paitsi kurottamaan, niin tarvittaessa vaikka jopa hyppäämään vähän ylös niiden hyveiden varassa ja saamaan ne arvot sieltä puusta alas ja toteuttamaan niitä käytännössä. Joo, no toi oli hyvä vertaus. Antti, sä oot puhunut siitä, mulle kertonut, että on niinku yhteisöllisiä arvoja, sitten on niinku työn tekemisen arvoja ja johtajuuden arvoja, niin voit sä vähän avata tätä? Joo, tai hyveitä nimenomaan, Hyveitä, työnteon. hyveitä, Joo, anteeksi. joo, joo. Joo, yhteisölliset hyveet, työnteon hyveet, johtamisen hyveet. Mä oon jotenkin oppinut jakamaan nämä työssä tarvittavat hyveet nimenomaan näihin kolmeen ryhmään. Et yhteisölliset hyveet tekee meistä hyviä työkavereita toisillemme ja meidän työyhteisöistä hyviä työyhteisöjä. Työnteon hyveet on ne, jotka tekee meistä hyviä siinä työssämme. Asiantuntijoilla on asiantuntijoiden hyveet ja veturinkuljettajilla veturinkuljettajan hyveet. Ja sitten on taas johtamisen hyveet, jotka tekee ihmisistä hyviä johtajia ja hyviä esimiehiä.
Näitä kaikkia tarvitaan. Jos jokin näistä puuttuu, niin se homma ontuu pahan kerran, mutta ehkä kaikkein tärkein näistä kuitenkin aina ja kaikissa tilanteissa on nimenomaan ne yhteisölliset hyveet, koska kun ihminen on perimmältään yhteisöllinen olento myöskin työelämässä ja varsinkin nykyisessä työelämässä, ani harva meistä pärjää siinä työssä ihan yksikseen alusta loppuun saakka, vaan se on kiinni siitä, että se yhteisö toimii yhteisönä. Ja silloin me tarvitaan nimenomaan näitä yhteisöllisiä hyveitä, jotka saa meidät toimimaan yhteisönä parhaalla mahdollisella tavalla ja vähentää sitä inhimillistä kitkaa minimiin, mikä aina kuitenkin niin kuin ihmisten välillä on asia, joka täytyy ottaa huomioon. No sehän on jännä, kun puhutaan, nyt on tämä great place to work niin kuin ajattelu ja sitten jotenkin nuoret. Niin nuorethan on nyt jotenkin grantumpia siitä, että nehän menee yritykseen vaan, jossa on hyvä työyhteisö, hyvä tarkoitus. Miten sä oot tätä käsitellyt? Mä oon itsekin tähän törmännyt niin kuin useissa tapauksissa, paitsi että tietysti niin kuin tutkimukset tämän kertoo, mutta sen kertoo myös käytäntö monessa yrityksessä, että varsinkin jos yrityksessä on nimenomaan nuorempia ikäluokkia paljon tai sinne halutaan heitä saada, niin on ihan ensiarvoisen tärkeää, että meillä myöskin niin kuin käytännössä se työyhteisö toimii hyvin. Toisin kuin ehkä meillä vanhemmilla ikäluokilla, niin me nyt ollaan jotenkin totuttu kai olemaan työyhteisöissä, jotka toimii tai ei toimi, mutta siellä tehdään sitten työtä sen, mitä pystytään. Mutta tuntuu siltä, että tämän päivän nuoret ei halua edes mennä sellaiseen työyhteisöön, jossa se yhteisö ei ole kiva, jossa siellä ei tunnu niin kuin hauskalta tehdä sitä työtä, jossa ei voi niin kuin luottaa siihen, että jokainen hoitaa hommansa ja ihmiset on ystävällisiä ja huomioonottavia ja kaikki ne nimenomaan, että ne yhteisön hyveet siellä toimii. Se on nimenomaan se, miksi nuoret ihmiset tänä päivänä tuntuu, millä perusteella he tuntuu sen työyhteisönsä valitsevan. Antti, minkälainen prosessi se on, kun tämmöisiä hyveitä nyt tehdään näkyväksi? Ja kuinka monta niitä niin kuin on hyvä olla niin kuin näkyvillä? Joo, prosessi tosiaan tarvitaan. Meillä on siinä mielessä hassu tilanne, että me ei olla suomalaisessa kulttuurissa eikä vähän laajemmin länsimaisessa kulttuurissa ylipäätäänkään näistä hyveistä puhuttu enää vuosikymmeniin. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka joka ikisessä työyhteisössä, joka nyt ylipäätään vielä on olemassa, niin sieltä löytyy ne keskeisimmät hyveet. Jos jostain puuttuu kokonaan sellaiset hyveet kuin oikeudenmukaisuus ja reiluus ja ystävällisyys ja rohkeus ja rehellisyys, niin se koko hommahan on kaatunut omaan mahdottomuuteensa jo kauan sitten. Mutta kun niistä hyveistä ei ole puhuttu, niin meillä nimenomaan ei ole tiedossa se, että mitkä ne on ne meidän keskeiset hyveet, jotka tekee meistä hyviä työkavereita toisillemme. Ja kun ne ei ole tiedossa, niin ne ei mitenkään voi tietenkään toimia meillä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sen takia täytyy tehdä prosessi. Mutta kun on kyse hyvin, hyvin yksinkertaisesta asiasta, kun ne hyveet kuitenkin on siellä olemassa ja ainakin jollakin tasolla jo myös toimii, niin riittää, että me vaan pengotaan ne esiin, katsotaan, mitkä ne on ne meidän kaikkein keskeisimmät hyveet ja sitten mietitään, mitä ne meillä käytännössä tarkoittaa, mitä meidän silmät näkee ja korvat kuulee silloin, kun nämä hyveet meillä parhaalla mahdollisella tavalla toimii. Ja tähän tosiaan riittää, kun me tehdään kaksi sähköistä kyselyä. Ensimmäisessä me nimetään ne hyveet porukan voimin ja jälkimmäisessä me sitten määritellään ne käytännössä tapahtumisen tasolla, jotta meillä on se tieto siitä, että mitä kaikkia ne hyveet meillä oikein käytännössä tarkoittaa. Ja silloin mä ymmärrän sen niin, että jotenkin se arvo on niin kuin siellä korkeammalla ja nyt näiden hyveen kautta me niin kuin täsmennetään, konkretisoidaan semmoinen juttu, että sen takia, onko tämä oikein tajuttu, että sen takia hyveiden määrittely on hyödyllisempää kuin arvojen, koska me saadaan se paremmin sinne arkeen toimintaan. Joo, sanotaan, että jos pitäisi valita niin kuin kahdesta asiasta, että kumpi tehdään, nimetäänkö arvot vai nimetäänkö hyveet, niin ilman muuta kannattaa nimetä ne hyveet, koska hyveillä on joka tapauksessa, vaikka ei olisi arvoista tietoakaan, niin hyveillä on taipumus aina tuottaa hyvää siihen arkeen. Ja ne toimii joka tapauksessa omalla tavallaan ja ihan oikeaan suuntaan, vaikka ei olisi tiedossa edes, mitkä ne meidän arvot on. Joo. Mutta jos meillä on pelkät arvot olemassa,
mutta meiltä puuttuu keinot niiden arvojen toteuttamiseen. Eli jos meillä ei ole niitä hyveitä tiedossa, niin se tarkoittaa sitä, että kyllä me tiedetään, että mikä olisi hyvää ja mikä olisi se mihin kannattaisi pyrkiä, mutta ei me koskaan päästä sinne, kun ei meillä ole näitä keinoja. Joo, se on jännä. Mähän olen kauan ollut sitä mieltä, että kun näkee yrityksen arvot, niin tietää, mitkä asiat ei ihan toimi siellä, koska sen takiahan niitä toitotetaan, että saataisiin ne paremmin toimimaan. Mutta ehkä just se juttu onkin, että otetaan nämä hyveet ja siitä syntyy ne arvot vähän niin kuin itsestään. Niin kuin, onko se... Kyllä, Joo. kyllä, just nimenomaan näin. Ja siis Joo. sanotaan, että niin kuin nimenomaan sen työkulttuurin kannalta, työkulttuurihan ei synny siitä, minkälaisia me haluttaisiin olla, eli mitkä olisi ne meidän arvot, vaan se työkulttuuri syntyy siitä, että miten me käytännössä siinä arjessa toimitaan, eli mitkä on ne meidän hyveet. Jos me halutaan oikeasti työkulttuuriin vaikuttaa, tai jos me halutaan oikeasti se työkulttuuri hyvällä tavalla kuvata ja sitä lähteä vahvistamaan, niin silloin meillä täytyy olla tiedossa ne hyveet, joiden varaan se meidän työkulttuuri rakentuu. Antti, mehän puhuttiin siitä strategiasta ja mikä merkitys hyveillä on strategia, niin sulla oli siitä yksi hyvä lause, sanoppa se tässä myös. Joo, no mä olen jotenkin aina kuullut sen, että kun tuota sanotaan, että hyveet, anteeksi, että kulttuuri syö strategian aamupalakseen, niin tuota, jos me rakennetaan se kulttuuri näiden hyveiden varaan, niin silloin se kulttuuri ei syö sitä strategiaa, vaan se pikemminkin ruokkii sitä. Joo. Ja tämä on sellainen, Joo. mikä on hyvin, hyvin monta kertaa nähty, että näin se käy. Ja mä oon nyt tosi innostunut tästä, koska musta tuntuu, Antti, mulla on voimakas käsitys, että tästä voi tulla voimakas väline sen strategian implementointiin. Niin sen takia on nämä. Mutta hei, otetaan vielä lopuksi ihan tämmöinen raaka bisnis ja raha näkökulma, niin minkä takia kannattaa tehdä hyveitä? Tuleeko enemmän rahaa, tuleeko enemmän tyytyväisiä, innostuneita asiakkaita? Joo, kyllä tulee. Sikäli, että siis kun hyveet on nimenomaan keinoja kaikkien hyvien päämäärien toteuttamiseen, ei pelkästään arvojen toteuttamiseen, vaan myös yrityksen tarkoituksen ja tavoitteiden, tuloksenteon Asiakkaiden toteuttamiseen, auttamiseen. asiakastyytyväisyyteen, kaikki mitä me halutaan saada hyvää aikaan, niin se toteutuu silloin, jos meillä on ne hyveet olemassa parhaalla mahdollisella tavalla. Ja se on monet kerrat nähty, että siinä vaiheessa, jos me onnistutaan se työkulttuuri rakentamaan hyveiden varaan, niin se tuottaa meille ihmisiä, jotka kokee työnsä mielekkääksi ja merkitykselliseksi, jotka on siellä mielellään töissä, joilla on energiaa ja voimavaroja käyttää nimenomaan siihen työn tekemiseen eikä sen pahan olon purkamiseen, jotka saa yhdessä aikaan paljon enemmän kuin mitä jokainen omassa kopissaan murjottaessaan koskaan voisi saada aikaan. Ja silloin kun hyveet toimii siinä, niin kaikkea tätä syntyy. Syntyy tulosta, syntyy tuota päämääriä ja syntyy tyytyväisiä asiakkaita, koska myös asiakkaat kokee sen ihan suoraankin omissa nahoissaan, että tässä talossa hyveet toimii, plus että se jälki, mitä se meidän työ tuottaa, on niin paljon parempaa, että asiakkaat on taatusti tyytyväisiä. Asiakkaat on tosi herkkiä huomaamaan, että onko tuo ihminen niin kuin hyvän asian edessä tekemässä, vaan yrittääkö se niin kuin jotenkin vaan hyödyttää mua, niin sehän on, ihminen on tosi herkkä sille. Antti, hei, kuinka monta hyvettä sä niin kuin määrittelisit, tekisit näkyväksi? Mikä, onko sulla joku näppituntuma, peukalosääntö semmoiselle? Sanotaan, että tietysti jokaisessa työyhteisössä, joka nyt jollain tavalla on toimintakunnossa, niin siellähän toimii joka päivä varmaan kymmenetkin hyveet. Mutta se, että siinä vaiheessa, kun me lähdetään näitä hyveitä ensimmäistä kertaa sinne virittämään ja työstämään, niin se hyvä määrä niitä hyveitä nimetä on sellainen 5 tai 6 hyvettä, jotka on ne kaikkein tärkeimmät ja keskeisimmät sen porukan mielestä, jonka hyveistä on kysymys. Että 5-6 hyvettä on jo sellainen, että se kattaa aika hyvän osan kaikesta siitä tapahtumisesta, mitä päivän aikana on. Ja kun se jäävuoren huippu, kun se varsinainen, niin kun ne kaikkein keskeisimmät hyveet on tiedossa, niin sitten ne muutkin hyveet siinä ympärillä alkaa toimia aina paremmin ja paremmin.
Kiitos Antti. Mä laitan linkit tähän alle, mistä sut jo löytää. Niin kiitos. Tämä oli aivan kettinkiä. Että mulla on semmoinen näppituntuma, että tästä syntyy paljon hyvää. Hienoa. Kiitoksia Antti. Moikka. Kiitoksia. Kiitos.